Oikein hyvää huomenta minunkin puolestani ja hyvää ja miellyttävää Trump-perjantaita. Mä oon tosiaan Sainion Päivi ja Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselta, ja jossa sitten mun työ liittyy tavalla tai toisella toimintakykyyn. Ja aika iso osa siitä, niin nimenomaan näissä väestötutkimuksissa sen toimintakykysisällön suunnitteluun ja toteuttamiseen ja raportointiin ja tällaisiin asioihin. Ja nyt on ihan pakko mainostaa myös sitä, että meillä on juuri meneillään tämmöinen 2 viikon koulutus- ja valmistautumisjakso seuraavaan suureen väestötutkimukseen nimeltä FinTerveys, jossa tutkitaan helmikuun alusta lähtien eri puolella Suomea noin 10 000 suomalaista. Ja kerätään taas tietoa hyvin monipuolisesti, paitsi terveydestä, niin myös hyvinvoinnin eri osa-alueista. Ja 6 kenttäryhmää kiertää siellä nyt koko kevään ajan. Ja voi olla, että teistä joku on saanut kutsun. Joka 400 suomalainen on kutsuttu siihen. Ja jos tällainen lottovoitto on osunut kohdalle, niin suosittelen lämpimästi, että osallistutte. Se on hieno kokemus paitsi itselle, niin myös auttaa tätä meidän tietopohjan kehittämistä. Mutta nyt päivän teemaan, eli mun otsikkona tosiaan, mitä vammaisuudesta voidaan sanoa väestötutkimusten perusteella. Ja kun tein tätä esitystä, niin hoksasin, että aika laaja aihe on, ja en voi ollenkaan tyhjentävästi puhua siitä nyt tässä 25 minuutin aikana, ja niinpä rajasin sen nyt koskemaan nimenomaan tätä THL-väestötutkimuksia, ja pääpaino oikeastaan tulee olemaan sitten niissä meidän alustavissa tuloksissa, joita nyt ollaan tässä tuotettu analyysien avulla. Ja tässä tutkimusryhmässä on lisäkseni ollut mukana Katri Sääksjärvi, joka on vastannut aika pitkälti niistä analyyseistä, ja sitten Päivi Nurmikoikkalainen ja Sanna Ahola, jotka ovat täällä paikalla, ja myös Seppo Koskinen. Tässä on lyhyesti, mistä aion puhua. Ensiksi hieman tästä, mihin tätä tietoa tarvitaan, ja sen jälkeen tuloksia näistä meidän analyyseistä, tästä toimintarajoitteisuuden yleisyydestä ja toimintarajoitteisten henkilöiden hyvinvoinnista, ja sitten vähän yhteenvetoa ja päätelmiä. No, tilasto- ja tutkimustietoa tarvitaan ylipäätään yhteiskuntapolitiikan suuntaamiseksi ja vaikutusten arvioimiseksi. Ja myös tästä teemasta sitä tarvitaan. Ja sitä myös nimenomaan tämä vammaissopimus ja myös nämä vammaisia henkilöitä koskevat muut politiikkaohjelmat ja strategiat, esimerkiksi Suomen vammaispoliittinen ohjelma ja vaikka EU:n vammaisstrategia, niin nekin korostavat sitä ja edellyttävät riittävän tietopohjan kokoamista, jotta voitaisiin tunnistaa vammaisten henkilöiden tilannetta vaikeuttavia asioita ja arvioida sitten niitä toimenpiteitä, joita sen kohentamiseksi tehdään. Ja me tarvitaan tietoa muun muassa tästä vammaisuuden yleisyydestä, muutoksista, kehitysnäkymistä, esimerkiksi sen vuoksi, että tiedettäisiin, miten paljon voimavaroja me tarvitaan vaikkapa palvelujärjestelmässä. Ja tarvitaan tietoa vammaisten henkilöiden tilanteesta ja sen muutoksista elämän eri alueilla, ja jotta sitten niitä voimavaroja osattaisiin sit suunnata sinne ongelmallisimmille alueille. No, väestötutkimukset toimintarajoitteisuuden koskevan tiedon lähteenä voi olla hyvinkin rikkaita. Ja Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen tehtävänä on seurata väestön terveyttä ja hyvinvointia, ja se tekee sitä säännöllisillä tutkimuksilla. Ja erilaisilla tiedonkeruun muodoilla saadaan vähän erilaista toisiaan täydentävää tietoa, esimerkiksi toimintakyvystä, vaikkapa itsearvioitua suoriutumista erilaisista toiminnoista, kuten näkeminen, kuuleminen, liikkuminen ja niin edelleen.
Niissä voidaan myös mitata terveyttä, toimintakykyä eri tavoin, vaikkapa ottamalla verta ja tekemällä erilaisia määrityksiä tai mitata verenpainetta, mitata kuuloa tai näköä tai liikkumista, kävelynopeutta, muistia ja niin edelleen. Ja yleensä näihin aina kuuluu aika laaja skaala erilaisia kysymyksiä monista aiheista liittyen ihmisten elämään. Ja nyt tähän asti tämä terveys- ja hyvinvointiseuranta on jo aika monipuolinen myös tästä vammaisuuden näkökulmasta. Hyvin laaja ja arvokas tutkimus- ja tilastoaineisto. No sitten vähän näitä tuloksia sitten ensiksi tästä toimintarajoitteisuuden yleisyydestä, mutta sitä ennen vähän kerron vielä, miten me ollaan niitä tehty ja saatu. Eli olemme analysoineet Terveys 2011 tutkimuksen aineistoa ja siinähän tutkittiin, se on edellinen tämmöinen laaja vastaavanlainen tutkimus kuin mikä nyt tämä mainostamani FinTerveys-tutkimus on. Ja siinä tutkittiin 8029 vuotta täyttänyttä, siinä oli otoksena tämä 8029 vuotta täyttänyttä suomalaista. Heistä osallistui 74% tähän tutkimukseen. Ja me käytettiin toimintarajoitteisuuden kriteerinä Washington Groupin määritelmään nojautuvaa määritelmää. Ja tästä Washington Groupista, niin se on siis sellainen YK-alainen ryhmä, joka pyrkii kansainvälisesti ja maailmanlaajuisesti kehittämään nimenomaan toimintakyvyn ja toimintarajoitteiden mittaamista, jotta saataisiin yhä kattavammin ja luotettavammin ja vertailukelpoisemmin tietoa näistä maailmanlaajuisesti. Ja heillä on tämmöisiä kysymyssettejä, joista on, yksi on kuuden kysymyksen sarja perustoiminnoista, näkemisestä, kuulemisesta, liikkumisesta, parista kognitiivisesta toiminnosta. Sitten siinä on itsestä huolehtimisesta ja kommunikaatiosta. Ja se idea on, että näiden kysymysten avulla niin voidaan tunnistaa valtaosa niistä henkilöistä, joilla vaikeudet näissä toiminnoissa niin voivat estää tai heikentää, vaikeuttaa heidän osallistumistaan yhteiskuntaan yhdenvertaisesti muiden kanssa. Ja me käytettiin nyt sitten tästä aineistosta, me saatiin koottua näkemistä, kuulemista, liikkumista ja kognitiivisia toimintoja koskevat toiminnot. Kommunikaatiosta meillä ei ollut kysymyksiä siellä. Ja sitten tästä itsestä huolehtimisesta, peseytymisestä, pukeutumisesta, niin oli kysytty vain vanhimmasta tai ikäryhmästä, niin me olemme ottaneet sitä mukaan tähän. Mutta tämän lisäksi me valittiin sit muuttujia hyvinvoinnin eri osa-alueilta, joilla sitten kuvataan tätä toimintarajoitteisten tilannetta verrattuna sitten muuhun väestöön. Ja nämä analyysit on ikä- ja sukupuolivakioituja. No tässä on ensimmäinen kuvio, ja tämä koskee näkemistä, joka perustuu kysymykseen, onko näkönne kyllin hyvä tavallisen sanomalehtitekstin lukemiseen silmälaseilla, jos niitä käyttää. Ja pylväät kertoo nyt niiden osuuden, jotka eivät pysty tähän omasta mielestään. Ja tuolla vasemmanpuoleiset kolme pylvästä koskevat työikäisiä 29-64-vuotiaita ja sinisellä siinä on miehet, punaisella naiset ja sitten vihreä on yhteensä. Ja kuten näkee, niin nämä on erittäin harvinaisia näin vakavat näköongelmat täällä työikäisessä väestössä. Alle 1% miehistä ja tosi se oli vissiin vain hyvin pieni osa naisista. Eli miesten ja naisten välillä on tässä pieni ero. Mut sitten kun mennään tänne 65 vuotta täyttäneisiin, niin se on vähän yleisempää, mutta vajaa 3% ilmoittaa, että eivät
kykene tähän. 29 vuotta täyttäneissä sitten kaiken kaikkiaan niin 1% on sellaisia henkilöitä. Ja tämä 1% vastaa väestössä 32 000 henkilöä. Ja otin tähän toisenkin arvion näistä näköongelmaisten henkilöiden määrästä. Ja tämä perustuu nyt samaan tutkimukseen, jossa siellä tehtiin myös tämmöinen näkötesti, kaukonäkötesti, ja arvioitiin sen perusteella sitten heikkonäköisiä. Visusarvona oli, että on 0,25 tai heikompi, ja tämän perusteella niin 42 000 heikkonäköistä olisi 30 vuotta täyttäneessä väestössä. Ja tämä ilmentää nyt vaan sitä, että kun tehdään näitä arvioita, joko väestömäärä tai sen yleisyydestä, niin se on erittäin riippuvainen siitä, mikä se on se määritelmä, mitä me käytetään siitä toimintarajoitteesta. No, kuulemisessa kysymys oli, että pystyttekö vaikeuksitta kuulemaan, mitä usean henkilön välisessä keskustelussa sanotaan, kuulokojen kanssa tai ilman. Riippuu, käyttääkö sitä. Ja vastaavalla lailla näette tässä aika merkittävän ikäriippuvuuden, eli melko harvinaista on täällä työikäisessä väestössä alle 1%, pieni ero miesten ja naisten välillä niin, että miehillä on hieman enemmän kuin naisilla näitä kuulo-ongelmia. Ja 65 vuotta täyttäneessä väestössä vajaa 6% ilmoittaa, että ei kuule tämmöisessä tilanteessa. 29 vuotta täyttäneestä väestöstä vajaa 2%, joka vastaa siis, että keskuudessamme on noin 56 000 henkilöä, joilla on suuria vaikeuksia kuulla keskustelua. Liikkumisen osalta meillä oli kaksi kysymystä. Kykenettekö kävelemään levähtämättä noin 0,5 kilometriä ja kykenettekö nousemaan portaita yhden kerrosvälin levähtämättä. Ja nyt nämä pylväät osoittaa sitten niiden osuuden, jolla jommassa kummassa näistä suorituksista on ollut suuria vaikeuksia tai he eivät siihen omasta mielestään kykene. Muutama prosentti työikäisistä kokee tällaisia vaikeuksia, ja eläkeikäisessä väestössä niin kuitenkin on joka viides, 20%, ja naisista suurempi osa kuin miehistä. Ja koko 29 vuotta täyttäneestä väestöstä niin noin 7%, eli 230 000 arviolta tässä väestön määränä. Muistista kysyimme, millaiseksi arvioitte muistine tällä hetkellä, ja nämä pylvät esittää nyt niiden osuuden, jotka ovat arvioineet sen huonoksi tai erittäin huonoksi 5-luokkaisella asteikolla. Miehillä tässä miehet arvioivat muistinsa vähän huonommaksi kuin naiset. Työikäisessä väestössä tuommoinen runsas 2% kokee näin tällaisia muistivaikeuksia, kun taas eläkeiässä noin 14%. Ja koko poppoossa sitten 5%, eli 170 000 ihmistä, jotka kokee, että muisti on tosi huono. Ja mä vertailun vuoksi katoin Muistiliiton sivulta, onko se Muistiliitto vai muistiasiantuntijat, Muistiliitto sieltä kuitenkin, niin siellä on arvioita muistisairauksien yleisyydestä, ja mä en tiedä mihin se perustuu se arvio, mutta se kuitenkin 193 000 muistisairasta henkilöä on Suomessa. Eli nämä on nyt niin kuin sukua toisilleen kyllä nämä luvut, ja ihan luontevasti niin päin, että tässä on vähän vähemmän näitä, koska varmasti on niin, että väestötutkimuksessa tämä oma arvio, kaikki muistisairaat ei, tai sanotaan, että se kato on ehkä suurempaa juuri tässä ryhmässä. Ja vielä yksi muuttuja meillä oli tästä keskittymiskyvystä, kuin pystyttekö yleensä keskittymään asioihin, ja 5-luokkaisella asteikolla erittäin hyvin, erittäin huonosti. Ja niiden osuus, joiden keskittymiskyky omasta mielestä on huono tai erittäin huono. Ja jälleen tässäkin näkyy tämmöinen selvä ikäriippuvuus.
30 tai 29 vuotta täyttäneistä väestöstä vajaa 3% kokee tämän hankalaksi. Tähän liittyy tämmöiseen tarkkaavuuteen ja muuhun, että on yksi kognitiivinen sen osa-alueen toiminnoista. 87 000 on meidän keskuudessamme näitä ihmisiä. No sitten me tehtiin tämä tämmöinen yhdistelmä tästä toimintarajoitteisuudesta, joka kuvastaa siis semmoista vakavaa toimintarajoitteisuutta. Ja sitten tehtiin niin, että jos näissä edellä mainituissa toiminnoissa jossain on kokenut niitä vakavia ongelmia, niin silloin tulee tähän luokitelluksi. Ja työikäisessä 29-64-vuotiaista 5%, miehistä hieman suurempi osa kuin naisista, kokee tai on tämän määritelmän mukaan vakavasti toimintarajoitteinen, kun taas sitten 65 vuotta täyttäneistä jo joka kolmas. Ja koko väestöstä niin tämä yleisyys on 13%, eli 400 000 ihmistä. No, tässä on vähän taustatietoja tästä meidän tästä 13%. Eli nämä toimintarajoitteiset henkilöt olivat muuta väestöä vanhempia iältään. He olivat harvemmin parisuhteessa, hieman useammin miehiä ja useammin yksin asuvia. Mutta asuinalueessa ei ollut eroa muuhun väestöön, eli noin kolmannes sekä toimintarajoitteisista että tästä muusta väestöstä esimerkiksi asu yksin sairaanhoitopiirin alueella, joka näistä oli suuri. No sitten mä siirryn kuvailemaan vähän tätä toimintarajoitteisten henkilöiden hyvinvointia ja katson kelloa. 5 minuuttia, herrajesta sentä. Anteeksi nyt tämä, mutta paniikki iski. Tässä on nyt ensimmäinen, on tosiaan pääasiallisesta toiminnasta. Tämä alempi palkki on toimintarajoitteiset henkilöt ja ylempi on sitten, siinä lukee ei-rajoitetta ja mä huomasin, että se on nyt oikeastaan väärä termi, eli se on nyt se muu väestö, johon kuuluu myös sellaiset, joilla on lieviä vaikeuksia näissä toiminnoissa. Että se ei ole ihan nyt oikein tässä. Mutta tässä nähdään, että toi vaaleanvihreä osa kuvaa niitä, jotka ovat työssä, niin selvästi enemmän, tuommoinen neljännes ehkä näistä toimintarajoitteisista henkilöistä on työssä, kun taas tästä muusta väestöstä niin yli puolet. Ja toinen ero näkyy sitten tässä eläkeläisten suhteellisessa osuudessa, joka on huomattavasti suurempi tässä toimintarajoitteisten ryhmässä. Ja myös pieni ero näkyy myös tuossa työttömien osalta. Työttömiä enemmän toimintarajoitteisissa henkilöissä. Koulutuksen osalta niin nyt vihreä kuvaa perusasteen koulutusta. Toimintarajoitteisissa henkilöissä perusasteen koulutus on yleisempää kuin muussa väestössä, kun vastaavasti korkea-asteen koulutus on sitten yleisempää tässä muussa porukassa. Toimeentulon osalta meillä oli sellainen kysymys, jonka ihan tarkkaa muotoa mä en nyt muista, mutta siinä siis tiedusteltiin sitä, että riittääkö rahat niihin tarpeellisiin menoihin, mitä on. Ja toi vaaleanvihreä osa näyttää sen osuuden, jotka kokee, että ne rahat riittää tai siitä jää jopa ylitse. Ja toimintarajoitteisilla henkilöillä on vähän pienempi osuus sellaisia, joilla tämä toimeentulo on omasta mielestään riittävä. Kun taas sitten punainen osa tästä palkista niin osoittaa niitä, jotka joutuu tinkimään sitten kulutuksestaan tai kokevat, että eivät tule toimeen. Ja se on noin kaksinkertainen tässä toimintarajoitteisten henkilöiden keskuudessa verrattuna muuhun väestöön. Noin 22% ja 11%. Sitten mä siirryn sosiaalisten suhteiden kuvaamiseen. Koitan nopeasti selvittää tämän. Eli tässä on nyt sininen pylväs on toimintarajoitteisten pylväs ja punainen tämä muu väestö. Ja jos katsotte ensin tätä oikeanpuoleista pylvästä, niin vähintään kerran viikossa sukulaisia, ystäviä, naapureita tapaavia on molemmissa ryhmissä noin 40%. Mutta se ero näkyy sitten täällä harvemmin tapaavien kohdalla, jossa enintään muutama kerta vuodessa
niin toimintarajoitteisista niin tapaa joka neljäs tapaa enintään näin niin kuin kohtuullisen harvoin, kun taas muusta väestöstä, niin mitähän toi nyt on, 17% tai muuta, mutta ero näkyy siinä. Ja se voi heijastua nyt tässä vasemmalla näkyvään yksinäisyyspylvääseen myöskin, eli toimintarajoitteisista henkilöistä aika iso osa, 15%, kokee itsensä usein tai melko usein yksinäiseksi. Tai se, nyt, se on itse asiassa usein tai lähes jatkuvasti oli se termi siinä, ja muusta väestöstä 5%. Ja nämä kaksi jälkimmäistä pylväikköä tässä kuvastaa sosiaalisen tuen puutetta, eli että onko sellainen henkilö, joka välittää, tapahtuipa mitä tahansa, on toi keskimmäinen ja oikeanpuoleinen, että onko sellainen henkilö, joka auttaa käytännön asioissa, jos sitä tarvitsee, niin kuin onko omasta mielestä sellaista. Ja onneksi aika harvinaista tämä on, että ei olisi ketään henkilöä niin sekä toimintarajoitteisilla että ei-rajoitteisilla, mutta ero näkyy kuitenkin selvästi olevan niin päin, että toimintarajoitteisilla harvemmin on tällaista. Sitten harrastamisesta. Jos nyt yritän hiukan tässä loikkia, niin voisin tästä kuvasta sanoa, että me ollaan jaettu tätä vähän eri harrastusryhmiin. Näette tuolla toi vasemmanpuoleisin on tämmöistä kerhossa käymistä, teattereissa käymistä, elokuvissa, näyttelyissä. Ja näkyy, että nämä siniset pylväät, toimintarajoitteisten pylväät, on oikeastaan kaikissa näissä harrastusmuodoissa vähän alemmalla tasolla kuin muun väestön. Eli harrastusaktiivisuus on alhaisempaa. Avun saannista teimme tällaisen muuttuja, jossa tämä vihreä pylväs kuvastaa niiden osuutta, jotka eivät saa eivätkä tarvitse apua toimintakykynsä heikkenemisen vuoksi. Ja se on tuolla muussa väestössä niin jotain 95%. Ja tässä toimintarajoitteisilla niin 70% on kuitenkin sellaisia, jotka kokee, että eivät tarvitse apua eivätkä saa sitä. Mutta sitten jos katsotte tätä punaista osuutta täällä, niin se kuvastaa sitä tyydyttymätöntä avun tarvetta. Ja 10% toimintarajoitteisista henkilöistä kokee, että he eivät saa tarpeeksi apua, tai jos he saavat apua, niin se ei ole riittävää heille. Ja kaikki nämä edellä mainitut ehkä kuvastuu myös sitten tässä elämänlaadun arvioinnissa, joka toimintarajoitteiset arvioivat heikommaksi kuin muu väestö. No yhteenvetona nyt sitten, niin ensinnäkin niin on selvää, että toimintarajoitteiset henkilöt on hyvin merkittävä vähemmistö yhteiskunnassamme, että Suomen aikuisväestöön kuuluu noin 400 000 vakavasti toimintarajoitteista henkilöä. Ja useimmilla hyvinvoinnin osa-alueilla heidän tilanteensa on heikompi kuin muu väestön, ja se näkyy esimerkiksi siinä, että he ovat harvemmin työelämässä, heillä on matalampi koulutustaso, enemmän taloudellisia vaikeuksia ja kokevat useimmin yksinäisyyttä ja elämänlaatunsa heikommaksi. Ja myös tätä tyydyttymätöntä avun ja palvelun tarvetta on enemmän heillä. No siksipä on hyvinvointipolitiikassa kiinnitettävä tähän astista huomattavasti enemmän huomiota toimintarajoitteisten henkilöiden hyvinvoinnin turvaamiseen ja edistämiseen. Ja tässä olen esitellyt nyt alustavia tuloksia tästä, mutta tai tietoja siitä, mitä voitaisiin käyttää tämän hyvinvointipolitiikan kehittämisen pohjana, mutta me tarvitaan paljon lisää ja me tarvitaan nimenomaan säännöllistä seurantaa, jotta voidaan arvioida esimerkiksi, että miten tämä toimintarajoitteisuuden yleisyys ja sen eri muotojen yleisyys muuttuu ajassa ja myöskin, miten toimintarajoitteisten henkilöiden hyvinvointi muuttuu ajassa verrattuna muuhun väestöön. Ja vaikkapa sitä, että miten tämä sote-uudistus vaikuttaa toimintarajoitteisten henkilöiden hyvinvointiin ja palveluihin. Ja myöskin tarvitsemme lisäanalyysejä muun muassa sitten sen selvittämiseksi, miten toimintarajoitteisten henkilöiden nämä ongelmat niin jakautuvat
esimerkiksi asuinpaikan mukaan tai koulutuksen mukaan tai työssäkäynnin tai minkä tahansa muun tärkeän tekijän mukaan, jotta päästäisiin vielä lähemmäksi sitä ydintä, että mitkä nimenomaan on ne väestöryhmät, jossa ne pulmat on suurempia. Ja sitten myöskin, että mitkä elinympäristön ja palveluiden piirteet tukevat toisaalta toimintarajoitteisten henkilöiden hyvinvointia ja mitkä puolestaan sitten heikentävät sitä. Eli tässä on kyllä paljon vielä tärkeitä aiheita, mitä on syytä tutkia ja kehittää tätä seurantaa. Ja tosiaan tässä oli vain pieni osa nyt niistä tuloksista, mitä meillä on olemassa. Ja me julkaistaan, tai ne tulevat tuossa kesäkuussa niin julkaistavaksi osana tämmöistä THL:ssä meillä valmistelussa olevaa raporttia, joka koskee vammaisuuden tietotarpeita. Että sitten lisää. Eli kiitos oikein paljon teille ja kiitos kutsusta tulla tänne puhumaan. Kiitos Päivi.